Kiitos Kaarina. Hyvää iltapäivää tosiaan kaikille. On ollut hieno tässä seurata tätä Kopen viimeistä tiivistystä, mitä on oikein saatu aikaan. Ja ehkä tähän niin kuin loppukevennykseksi sopii tämä dramaattinen lause, että sote kaatui, mutta Kope selvisi. Ja koska tosiaan STN tutkimuksen, strategisen tutkimuksen tavoite on tuottaa tutkimustietoa sinne poliittiseen päätöksentekoon ja uudistusten valmisteluun. Voihan olla, vai onko niin, mitäs Ilmo on mieltä, että onko sote-muutoksen kaatuminen tutkijoiden syytä tai ansiota? Niin, oliko joku viimeinen lause, joka katkaisi tämän, käänsi kelkan, vai oliko kyse puoluepoliittisesta pelistä loppujen lopuksi? Mutta siis eri aalloissa kulkee tavallaan tämmöinen pitkäjänteinen tutkimus ja sitten toisaalta tämmöinen arvomaailmaan pohjautuva puoluepolitiikka. Ja nämä on kuitenkin tässä strategisessa tutkimuksessa pyritty saamaan vuoropuheluun keskenään. Samalla kuitenkin tehden tieteellisesti korkeatasoista tutkimusta, että näiden yhteensovittaminen ei varmasti ole helppoa. Tiedän sen omissa nahoissani, koska teen tietysti itsekin tutkimusta. Mutta tosiaan, kuten Kaarina sanoi, niin kumpaan suuntaan mä painan? Noin. Niin Kope-hanke on yksi neljästä hankkeesta, joka kuuluu tähän johtamaan, niin koordinoimaan ohjelmaan osaavat työntekijät menestyvät työmarkkinat. Ja tässä on nyt kuvattu muistivirkistykseksi, että mitkä ne alkuperäiset tavoitteet oli. Eli nyt meiltä siis odotettiin ratkaisuja. Nyt elämme työn murroksen aikakautta, jossa teknologia ja globalisaatio, yhteiskunnan ikääntyminen ja niin edelleen, työelämän polarisaatio muodostaa tämmöisen työn murroksen aikakauden, ja meidän tulisi näissä hankkeissa tuottaa ratkaisuja siihen, että me tunnistetaan näitä työelämän vaatimia tulevaisuuden taitoja ja sitten vastataan haasteisiin hyvin monella eri tasolla, eli koulutuksen instituutioiden tasolla, työelämän tasolla, luomme uusia oppimisympäristöjä, ratkaisuja niihin ja sitten myös poliittiseen ohjaukseen. Ja kuten tänään ollaan kuultu tässä, niin hyvin, hyvin Kope-hanke on ajan hermolla pystynyt tuottamaan näihin ratkaisuja. Ehkä ainut, mikä ei tässä hankkeessa ole toteutunut, tietenkin tuo viimeinen, että lisätä tietoa suomalaisten kasvuyritysten merkityksestä uuden osaamisen kartoittamiselle, että ei olla menty tässä hankkeessa siihen. Mutta myös tämä läpileikkaava maahanmuuton merkityksen ymmärtäminen, niin se on hyvin, hyvin tullut katettua tässä Kope-hankkeen työssä. Ja nyt ei tosiaan ole aika vielä arvioida, vaan me arvioidaan sitten ohjelmatasolla näitä vasta puolen vuoden viiveellä. Ja tulossa on sekä ulkoista arviointia että itsearviointia sit siinä vaiheessa. Eli on vielä aikaa myös kehitellä eteenpäin niitä, mitä olette tässä aloittamassa, ja tieteelliset julkaisut joka tapauksessa tulee viiveellä. Jos tuosta vaikuttavuudesta vielä vähän avaa sitä käsitettä, niin tässä on yksi kuvio, inspiroiduin vetämään yhteen, että millä kaikilla tasoilla tätä tutkimuksen vaikuttavuutta ja tapahtuu. Tässä on ollut lähteenä Sitran ja Suomen Akatemian tiedeasiantuntijoiden yhteis tämmöinen työpaperi, joka on tulossa tässä piakkoin ulos. Ja he jäsentää tällä tavalla kolmella tasolla sen, että miten tutkimus voi vaikuttaa yhteiskunta- ja poliittiseen päätöksentekoon. Ja toisaalta tämmöinen suoraviivainen ihan tiedon välittäminen, ja annetaan tietoa käyttöön ja kirjoitetussa ja erilaisissa seminaarimuodoissa ja niin edelleen. Ja sitten toisaalta tutkijoita pyydetään myös ikään kuin ennakoimaan erilaisia vaihtoehtoja, tulevaisuuden ratkaisuja, millaisia vaikutuksia niillä olisi. Ja
poliittiset päätöksentekijät haluavat puntaroida niitä etukäteen. Ja sitten kolmas on tämmöinen yhdessä sen ymmärryksen kehittäminen, että vuoropuhelussa asiantuntijat, tutkijat, päätöksentekijät miettii erilaisia ratkaisuja. Ikään kuin se tiedon tuotanto onkin tapahtuu yhdessä. Ja tähän liittyy myös pienimuotoisten kokeilujen tekeminen ja niiden vaikutusten arviointi. Ja katsoisin, että myös tässä mielessä KOPE on ollut mukana ikään kuin näissä kaikissa dynamiikoissa. Tässä on vielä vähän konkreettisemmin, eli tosiaan koko tässä meidän ohjelmassa on käytetty näitä kaikkia erilaisia keinoja. Tutkimustietoa on viety jatkuvasti sinne päätöksentekijöiden pöydille, toisaalta valiokuntiin, oltu mukana asiantuntijaryhmissä, organisoitu seminaareja, kirjoitettu poliisibriefejä, osallistuttu julkiseen keskusteluun jatkuvasti. Mutta on selvää, että tämän asian mittaaminen suoraan, mikä nyt esimerkiksi on yksittäisen hankkeen vaikutus sitten tiettyyn vaikka sanotaan sote-muutokseen, niin enää ei ole mitenkään ennakoitavia ja suoraviivaisia. Elämä on sotkuista, mutta tärkeää on olla mukana vaikuttamassa. Ja sellaista kulttuuria mun mielestä tämä strateginen tutkimus on vienyt eteenpäin. Sitten toinen tapa on tämä, että murrokselliseen työhön on kehitetty ratkaisuja, joita on ehditty jo kokeilla. KOPE-hankkeessa esimerkiksi tämä verkkokouluratkaisu on todella konkreettinen ja hieno avaus. Eli tällaisia lisää. Ja sitten tutkimustieto on jatkuvasti integroitu uusiin opetussisältöihin. Ja nyt tässä KOPE-hankkeessa on hienoa, että on ollut ammattikorkeakoulu vahvasti mukana. Ja tässä näkyy se, että todella niitä opetussisältöjä on otettu sinne mukaan ja on otettu opiskelijoitakin ikään kuin tuottamaan tätä tutkimustietoa, että sitä raja-aitaa on saatu yhdistettyä. Ja sitten vielä neljäs muoto on tietenkin tämä tieteellinen keskustelu, joka näkyy hankkeen aikana konferenssiosallistumisina, mutta myöhemmin sitten viiveellä julkaisuna ja tieteelliseen keskusteluun osallistumisena. Ja pidän muuten vielä sen verran voisin nostaa tästä, että minusta on hienoa, että teitte tällaisen yhteenvedon tätä tilaisuutta varten. Täytyy ihan muille hankkeille näyttää, että tulevat kateellisiksi, että tällaisia voi loppuseminaariin tehdä. Ja minusta tässä on todella olennaiset osaamisalueet hienosti nostettu esiin, ja tämä kärkenä tämä eettinen perusta on hyvä keskustelun avaus ja omaa sydäntä lähellä. Ja laitoinkin tuonne Twitteriin sitten sellaisen yhteyden, että Työterveyslaitos tässä tänä keväänä myös uutisoi tästä kuntakymppitutkimuksesta ja nosti esiin siellä, että lähi- ja perushoitajat 37% vastanneista koki tällaista niin sanottua eettistä kuormitusta, joka liittyy siihen, että joutuu toimimaan omien arvojensa vastaisesti. Eli se on todella niin kuin siellä työntekijäkunnassa oleva ikään kuin eettinen huoli, mutta on mielenkiintoista nyt sitten miettiä, että mitä se tarkoittaa se eettinen perusta ja eettinen osaaminen, voiko sillä jotenkin ehkäistä tätä eettistä kuormitusta ja kenen osaamista se itse asiassa pitäisi olla. Onko se enemmän kyse silloin johtamisosaamisesta tunnistaa näitä kuormitustekijöitä. Koska tämä on hyvin jännitteinen kenttä, kuten tuo äskeinen opetusministeriön puheenvuoro, tämä salainen kolmio, joka esitettiin, niin sehän on todella jännitteinen, että samanaikaisesti pitäisi hillitä kustannuksia sote-alalla, samanaikaisesti pitäisi olla hyvin asiakaslähtöinen. Siinä on niin kuin perustavaa laatua oleva jännite, jota tässä koko ajan yritetään yhteensovittaa, ja itse asiassa se jännite näkyy varmaan myös siinä eettisenä jännitteenä. Ja ihan lopuksi, että me ohjelmatasolla
päätettiin konsortiojohtajien kesken, että ei pidetä ohjelmatasoista seminaaria. Vielä nämä on aika työläitä täällä istua kokonainen päivä kuuntelemassa, niin me päätettiin päätyä tämmöiseen digitaaliseen loppuseminaariin. Eli meillä on ollut tämmöinen 10 jakson sarja Workcast matkalla töihin, jossa kaikki meidän 8 hanketta sieltä olevat tutkijat on esiintynyt tai ovat keskustelleet joko toisen hankkeen tutkijan kanssa tai sitten päättäjän kanssa. Ja ne on podcasteina kuunneltavissa tällä hetkellä siellä. Ja ne on kaikki saanut yli 100 kuuntelukertaa ja koko ajan tulee lisää markkinoita tässä, että menkää kuuntelemaan, ketkä eivät vielä ole kuunnelleet. Ja Kopehanke oli jaksossa kohti uutta sotea, jossa Timo Sinervo keskusteli Marjukka Vallimies Patomäen kanssa juuri ennen kuin sote kaatui. Ja siinä tulikin sellainen piikki sitten, että mä en tiedä mistä ne kuulijat tuli, mutta tämä keräs kaikkein eniten kuulijoita, on siellä johdossa ylivoimaisesti. Että meidän pitäisi varmaan tutkia, että keitä nämä kuulijat oli. Ja eli edelleen hyvin ajankohtainen kuitenkin, että siinä puhuttiin sen verran yleisellä tasolla, että nämä samat dynamiikat niin on siinä kivasti pohdiskelun alla, tämä monituottajuus ja asiakaslähtöisyys muun muassa. Ja sitten toinen kiinnostava jakso Kopelta oli tämä Toimiiko digitaalinen omahoito, jossa on sitten Sari Kujala keskusteli Stop Dia-hankkeen kanssa tästä digitaalisesta omahoidosta, ikään kuin vähän enemmän sieltä sisältä käsin sit vielä. Niin kuunnelkaa ihmeessä, sillä on vasta 119 kuuntelukertaa. Mutta näillä sanoilla kiitoksia tästä seminaarista ja me tapaamme Kope-hankkeen kanssa vielä arvioinnin merkeissä ja tämä on oikein lupaava kyllä kokonaisuus, mitä tänään esititte.